Sen takia en... Se on mitä voi siirtää. Onko se pakko siirtää se huoneen? Niin, ensinnäkin syy, miksi Karjatkin on erittäin loistavan siirron H5 laki, on se, että se on käytännössä ainoa siirto, mitä voi tehdä. Miksi ei Daavis E3 voi? Ai niin, tulee Daavis-akkeja. Nyt ei ole Santti Ruutua nyt. Ja syy, miksi Carlsen vastasi tähän huoneen, on se, että musta niin kuin puoliksi uhkaa pelata itse huoneen. Mehän käytiin tämän läpi äsken. Karjakin sanoi, että ongelma niin kuin tässä on, että Daamiaa viikölle ei ole aikaa. Koska te tuotetaan, että Daamiin ei tämä ratsio seittymällä ja sitten tulee E5. Sitten tulee E5, joo. No. Ratsu on tuossa hyvin, se blokkaa sen E5. Ettei se pääsisi tekemään polkkeen. Se on kyllä väärin. Ja sitten voi miettiä, mikä olisi seuraava siirto Valkealle. Terve. Mä en löydy. I didn't find, so I decided to play ball. Joo, se on ihan viisi. No tiedä, voisiko valkea jopa hyvin inforealistista pelata G4. G4 on paras yritys, mutta jos sanoo, että ei tulekaan muutenkin H4, niin kai se vastaa H4. Niin, mutta se on paljon G5. No 5 se mitään. Tämä on vielä 6. Joo, siellä on sakkiruutu. No tees G4, mutta se ei kyllä. Jos se lyödään. Niin, kun se lyö takaisin, niin se lyö takaisin, niin se on aika paljon pienempi. Onko? Mä kuvittelisin, että nyt tämä on tasapeli. Mutta jos se tekee H4, katsotaan sitä vielä. Ja sitten se F5. Niin, mitäs nyt? Eikö sitä voi väistää, että sarkkia voi? Eiköhän tämä riitä. Sakko F3. Eikö se mene suoraan suunnasuuntaan? Ja sen jälkeen on ratsusakko. Ai jaa, se saa takas. Miten sun ratsusakki on? Se, se ratsusakki peruuttaa sieltä. Ratsu F3. Ei, mutta se lähetti palaa takaisin ja mitä sitten? Tämä on F2. Niin.
muista saa kyllä ikuisen, mutta ei enempää. F2:sta. Ei tuota rasvoa saa antaa noin. Joo, tämä on vain tasapeli. Sitten A2. No, okei, A2. Otetaan se A1 ruutu ensinnäkin pois. No kai vaan keikki tästä ikuisen rakensa. Joku semmoinen on sitä varmaan, että ei tee. Ei, mutta katsotaan nyt kuitenkin. Mitä nyt? Ota se damien visakkeeksi nyt oikeasti. Lisää sakkeja. Vaikka E-kassi. Tai joo. E-kassi. Miksei voi lyödä se sotilas? Mistä nyt sä? No E8 uudestaan, tai E6kin, no E8. Dam väli. Sitten putoaa tuolla A2. Ai niin. Kuiset se on ikuneet. Joo, kyllä se on. Kyllä se ikuneen on joo. Okei. Okay, ei, niin. Ei syötä tämän ratsua, pelataan jotain muuta. Joo. Laitaan 10+10. Kiitetään nyt kuitenkin Joosea tässä vaiheessa. Tällä yhdellä voitolla, mutta tuossa tuli mielenkiintoinen ottelu nyt. Se. Yksi se menee. Kai se sillä lailla menee näin pitkät pelit jo, en tiedä. Se on se ääräkirja näiden painossa. Niin. Vahteen ääräkirja. Saira täällä. Jääkö sä Harri pelaa? Joo, mä jään kanssa. Se on kova peli. Sitten pääsee sua kurittaa. Onko se ero ihan itse? Joo, se on sellainen sellainen kehon. Se ennen aina pelejä edes turmaa, kun se on mennyt turmpia. Ja sinä pienetään liikettä, se kertoo sen sakkia tämän kertaa sinne. Niin luomasta on helppo luku. Erittäin hyvä tekstiä. On juu, se on juu. Se on erittäin rakkeinen, kyllä se on kyllä miehiä. On toimitti kauan aikaa. Ja tuli aikaa hyviä avauksia. Ranskalaista aikaa. No sitä on vaikka paljon, kun on siellä paljon näitä. Joo.
Olkaa mieluummin laudan sivuilla kuin edessä. Säädä kuvaa. Onko tämä nyt kovin innoissa tulemassa? Ei varmaan kiertänyt, kun osa oli vain osan aikaa. Nyt sitten varmaan vaan niin se heittää. Eikö kai se ole pitää? No eikö se pitää? Tää on tarvitse. Niin ei se tarvitse suojata. Mä en katso, koska mitkä päin menee. No, siirtää. Se voi pistää vaikka tuohon hyllyyn, jos joku kokee, että on Right.